päässyt ja tässä ei olla bussissa. Ihan kiva, mutta pitää muistaa, että herkut pitää säilyä niinku koko leiri, ei vaan nyt. Ja ei onnistu. No niin, moi moi. Niin, ensimmäiseksi meillä on fysiikkatesti, kun me olemme leirillä. Meillä on nopeus, kevennyshyppy, vatsat ja valokyykky. Nyt ei ole valoja niistä. Ne, jotka on tehnyt vierua fysiikkatestit, tietää, se on vähän sos. Niin nyt ei ole sitä, ja toivottavasti mä oon kehittynyt, ja on ihan kiva. Ja sitten meillä on vielä tänään toisetkin treenit, lajitreenit. Me ollaan nyt täällä vierulla ja meillä on nyt tän leirin avaustilaisuus. Tulee talisteesta mangoa. Onks tää vitsi? Joo, ei tätä näytettäis, mutta tää on nyt ihan härnoa veri. Joo, kato nyt vaikka liian. Mitä tää on? Avaa paremmin. Tää lentää. Okei, testissä. Siis tänään. Se ei näy. Mitä te maistatte? Tää on oikeesti ihan hyvää. Mä tykkään kun tässä on hyvää. Me mennään nyt syömään. Täällä on tosi ihana keli. Joo, mut me mennään syömään. Pepsi Max! Me mennään syömään lounassa. Ja sen jälkeen, eiks meillä ole fysiikkatestit? Joo. Ollaan vessassa. Me ollaan siis menossa fysiikkatesteihin. Mä laitan tähän se. Meillä on ruokana täällä tortilleja. Me käytiin äsken syömässä. Ja nyt me mennään ekoihin lajitreeneihin. Dress code on Celestials teepaita ja musta valkoinen teepaita. Tossa on. Me käytiin iltapalalla ja treenattiin ja meillä oli jotain kehohuoltoa. Ja me levätään rauhassa. Ihan rauhassa. Kuulosti se siitä, mä kuolen. Ja me tehtiin pari ohjelmakierrosta. Ja nyt me mennään lounaalle. Kauankohan niin kestää huomaa? You know everything about me. No niin, me ollaan nyt laittauduttu digikisoja varten. Tää on meidän kisaluukki. Tällaiset. Nyt me mennään opiskelemaan, siis sen jälkeen on meidän välipala ja kisasuone. Jipi. Tässä on meidän kisalapainot aika hyvältä. Mitäs sä nyt sanoo? Nyt on akron kokeilu ja sitten takaistuntien kokeilu ja sitten juomaan ja sitten varmaan esittään. Ja ketkä tulee yleisöksi? Junior Extreme, katsokaa yläpeikku. Yläpeikku. Moi. Moikkuu. Me mennään nyt pukkariin tekemään niinku rutiinin. Ja me saatiin jo tsemppinamut. Joo. Ja sitten tulee ohjelmaa. Golden Spirit Me kisattiin just hyvällä suorituksella ja nyt me kannustellaan luistelijoita.
palalla. Jee. Väsyttää. Olemme matkalla lajitreeneihin. Viikoihin lajitreeneihin. Myös opiskeluun. Ja lajitreenin jälkeen meillä on lounas. Luento. Mukaan, sit luento. Sit lajihin päätös. Ja sit Kotia kohti. Kiitos, että katsoit Pro-Lailin vlogin. Kiitoksemme.